mä aloitin tota ihan KPV junioreissa, jos mä väärin muistan, niin olisiko ollut 5-vuotiaana noin KPV junnukoulussa ja sitten siitä nuorempiin junioreihin mukaan. No niitä on kyllä monta, että en mä tiedä yksittäistä pystyykö sanoa erikseen, mutta tota, kyllä vanhemmat tietysti aluksi ja tota, sitten junnuvalmentajissa nuorissa Lyyskin Kaitsu, joka innosti tähän lajiin pari oikeastaan viimeisen päälle. Ja sitten ehkä vähän myöhempänä sitten aikuisissa, niin Tampereella Chico Jelmi opetti, miten voittaminen tapahtuu. Ja sitten tota, nyt sitten ehkä vähän myöhempään, niin tota, puoliso kotona ja vanhemmat, jotka on sitten mahdollistanut tämän harrastamisen näinkin pitkään. Kyllä mä sanoisin, että se olisi varmaan Suomen mestaruus, Suomen kupivoitto, jotka on niitä isompia saavutuksia, mitä nyt mitaleita on tullut kaappiin. Aika paha. Ehkä futiksessa on tietysti, kun Liverpoolin miehiä on, niin seurannut paljon Hyypiän Samin pelaamista ja tota, katsonut sitä vähän suurennuslasialla sitten aina. Unelmana voisi olla, että saa elää mahdollisimman vanhaksi ja katsoa, lapset kasvaa terveinä. Tota, ei oikeastaan muuta kuin työtä, perhettä ja penkkiurheilua. Kyllä mä uskon, että se koko on se, mikä mua on auttanut, että tota, ulottuva ja sitten tietysti nyt kun on kokemus tullut, niin kokemus ja sijoittuminen ja pelin lukeminen. Itse on paha sanoa, että pitäisi kysyä kavereilta, mutta tota, kai mä oon tämmönen rauhallinen, tunnollinen kaveri, joka tota, yrittää parhaansa aina, että tota noin, niin pärjäisi. En mä tiedä, mulla ei peli päivänä silleen, no ehkä pyri olemaan mahdollisimman rauhassa sen päivän, että keskittyy siihen illan peliin ja tota, ei kauheasti fyysistä kuormaa kerää siihen tota, ennen peliä päivälle, mutta ei mulla sen kummempia tapoja ole. Mä varoitin tätä henkilöä jo vähän etukäteen, mutta tota, kyllä jos mä päivän saisi olla Sipilä Akin mittainen, niin se olisi hienoa, että saisi kokea, että miltä se maailma näyttää niin kuin siitä kantilta. Pelaajana, jolle tota, vihreä on ollut aina sydämen asia ja tota, tulee varmaan olemaan jatkossakin ja on ollut niin kuin KPV-mies tota, vauvasta vaariin ja toivottavasti siitä.